MS-romantiikkeja tulee tuossa hetken päästä TV-ruutuihin. Millainen show on luvassa? No, en tiedä, millainen show on luvassa, mutta sarja on genre, no se on vähän vaikea määritellä. Se on tragikomedia tai koominen tragedia ja kaikkea siltä väliltä. 4 jaksoa, noin tunnin mittaisia. Eka jakso on pikkasen pidempi kuin muut. Ja kertoo Ruotsin risteilyn yhdestä illasta. 6 eri tarinaa, jotka risteilee siellä pitkin poikin laivaa, mistä kukaan ei pääse karkuun. Ja joo, on siinä hauskaa, on siinä sitten hetkiä, mitkä ei ole niin hauskoja. Että puhdas komediasarja ei ole missään nimessä kysymyksessä. Että kyllä tämä on komediallinen draama. Me ollaan vuosien saatossa nähty ulkomaalaisia sarjoja ja Varustamosta Lemmenlaivaan, niin kumpaa genreä tämä enemmän on sun mielestä? Meidän tagline on ei mikään Love Boat. Että tässä tapauksessa ei kumpikaan näistä ei nyt ole oikein vastaus. En mä tiedä, mä en pysty vertaamaan tätä mihinkään toiseen sarjaan, koska tässä ei varsinaisesti tullut esikuvana mitään toista sarjaa. Ruotsin laiva on myöskin aika maailman mittakaavassa pienen piirin kokemus. Tai ruotsalaisilla oma Ruotsin laiva, mutta joo, ei ole Ruotsin laiva leffoja, ei varmaan muualla tehdä. Miten sitten tämä sarjan kästäys näihin roolihahmoihin, niin miten se sujuu ja saitteko ne näyttelijät, jotka halusitte? Yhteen rooliin ei saatu niitä, ketä toivottiin. Tai siis niin kuin ei, kysyttiin ensin yhtä, se ei onnistunut sen takia, koska hän ei ollut Suomessa. Kysyttiin toista, se ei onnistunut sen takia, koska hän oli joku kiertue. Niin Korpelan Tommi piti itse tehdä se rooli. Eli Tommi ei ole ykkösvaihtoehto siihen rooliin. Se on kolmas vaihtoehto. Muuten aika hyvin saatiin kaikki, ketä haluttiin. Eli Tommia ei olisi haluttu kuvia? Ei missään nimessä. Mutta se oli ironista siinä mielessä, että tosiaan me ollaan se kahdesta ideoitu ja kirjoitettu. Ja aika pitkälti oltiin jo lyöty lukkoon sitä, että missä se tulee koostumaan, kun mä sanoin, että sulle ei ole tässä roolihahmo. Ootko huomannut? Se sanoi, että kyllähän on sen tässä nyt huomannut. Mutta toisin kävi. Päätyi sittenkin kuviin.